Urmas on ollut tärkeä osa meidän reissua. Sen takia me ollaan ehkä tehty enemmän asioita. No niin, nyt on sitten tehty karuselli tänne. Tosi hauskaa, Urmas. Tosi hauskaa. Todella hauskaa. Ja Urmas on sinkku. Etsii lammasta, naispuoleista. Tosi täällä lähinnä on vaan possuja, mutta katsotaan, Urmas on kokeiluhalunen, että... Niin väliä onko se possu vai lammas, kun se on terve. Urmas on sanonut näin. Urmas tykkää lepäillä auringossa, varsinkin ilta. Ja aika itsekäs. Ja aika helposti kokonaan tämmöisen riippuisen väittää, että siihen ei mahdu. Urmas, kun aikaisemmin sanottu, nautiskelija lomalla paljon raskaan suhdepäivän jälkeen tykkää ottaa myös hierontaa. Nyt Urmaksella on tosi paikat aika kipeänä, niin kuin huomaatte, niin hieronta vähän sattuu. Mutta ammattitaitoisen hierojan käsissä, niin kovemmat lihaskivut, ne vaan niin hoituu pois. Joskus Urmas tykkää myös oluesta. Tää on Urmaksen tän reissun nyt ensimmäinen olut. Se joi ton kaulan pois ja vähän väsähti. Meidän itse asiassa niin Urmas, joka voi nyt niin pahoin, jouduttiin laittaa koko ukko tommoseen oksennuspussiin. Niin Urmas tää tuntuu oikein. Ootko juonut tarpeeksi? Joo, kyllä, selvästi.